Tervehdys kaikille! Minun nimeni on Helimäki ja toimin Uutta Virtaa-hankkeen hankepäällikkönä. Kerron nyt lyhyesti hankkeestamme, sen toimenpiteistä ja asiakastyöstä. Uutta Virtaa-hankkeen rahoitus tulee Euroopan sosiaalirahastosta ja sen on myöntänyt Keski-Suomen ely-keskus. Hankkeen hallinnoijana toimii Laukaan kunta. Aloitimme hanketyön keväällä maalis-huhtikuun taitteessa ja hankeaikaa meillä on kesäkuun loppuun 2017 saakka. Rahoituksemme tulee toimintalinjalta numero 3, jonka yläotsakkeena on työllisyys ja työvoiman liikkuvuus. Erityistavoitteena nuorten ja muiden heikossa työmarkkina-asemassa olevien työllistymisen edistäminen. Laukaan kunnan lisäksi hankekuntina ovat mukana Konnevesi ja Äänekoski. Hankkeemme tärkeimpänä kohderyhmänä ovat pitkäaikaistyöttömät ja nuoret, joilla on suuri riski syrjäytyä. Toisena tärkeänä kohderyhmänä ovat hankekuntien työntekijät ja kolmannen sektorin organisaatiot. Välillisesti hankkeemme toimenpiteistä hyötyvät myös kuntien kehittämisyhtiöt sekä työnantajat. Hankkeen taustalla ovat kuntien lisääntyneet velvoitteet työttömyyden hoidossa. Valitettavasti resurssit eivät ole kasvaneet samassa suhteessa. Hankkeemme lähtökohtana onkin, että samalla henkilömäärällä pystyisimme ohjaamaan enemmän asiakkaita palveluiden piiriin ja siten lisäämään positiivista asiakasvirtaa näiden palveluiden välillä. Meillä on 3 tärkeää tavoitetta. Tärkein niistä on katkeamattoman ja oikea-aikaisen palveluketjun luominen nuorille ja pitkäaikaistyöttömille. Toisena tärkeänä tavoitteena on yhtenäisten, asiakaslähtöisten ohjauksen toimintamallien ja menetelmien etsiminen ja kehittäminen sekä niiden juurruttaminen hankekunnissa oleville toimijoille. Pyrimme myös pitkäaikaistyöttömien ja nuorten työllistymisen edistämiseen parantamalla heidän ammatillisia ja muita valmiuksia yhteistyössä alueen yritysten ja oppilaitosten kanssa. Emme siis pyri lisäämään pelkästään positiivista asiakasvirtaa, vaan myös tuomaan uutta virtaa työntekijöille ja uutta virtaa myös asiakkaille. Ensimmäisen puolen vuoden aikana olemme keskittyneet toimijakentän kartoitukseen ja tutkailleet näiden toimijoiden välistä yhteistyötä. Tavoitteenamme on, että asiakas siirtyisi saattaen vaihtaen palvelusta toiseen ja toimijoiden kannalta tarpeellinen tieto siirtyy asiakkaan mukana tietosuojaa rikkomatta. Tällä hetkellä näin ei aina tapahdu. Toivomme, että tuloksena olisi näkyväksi tulleet palvelupolut, jotka olisivat kaikkien tiedossa ja kaikille selkeitä. Näin syntyisi yhtenäinen toimijakenttä, joka pystyy reagoimaan asiakkaan muuttuviin tarpeisiin ja tekemään asiakkaille räätälöityjä palvelupolkuja tarpeen mukaisesti. Toisena tärkeänä tavoitteena on ollut selvittää asiakkaiden sähköisen asioinnin osaamisen tasoa, ja olemme tarvittaessa etsineet heille myös sopivaa koulutusta. Pyrimme myös kehittämään hankekuntien työllisyyspalvelujen sähköisiä palveluja enemmän asiakaslähtöisimmiksi. Toivomme, että tulevaisuudessa asiakkaat pystyisivät hoitamaan asioitaan verkossa itsenäisemmin ja helpommin. Kolmantena tärkeänä tavoitteena on ollut kartoittaa eri erityisosaajien tarvetta ja testata yhteisten erityisosaajien käyttöä käytännössä 3 kunnan kesken. Tulemme tekemään esityksen erityisosaajien yhteiskäytöstä ja sen tuomista mahdollisuuksista. Yksi kunta yksinään ei pysty palkkaamaan erityisosaajia, mutta 3 kuntaa yhdessä kyllä. Hankesuunnitelman mukaisesti hankkeeseemme ohjautuu 150 asiakasta, joille hankkeen kautta tarjotaan jatkotoimenpiteitä kehitettyjen mallien mukaisesti. Nyt 4 kuukauden asiakastyön jälkeen
Olemme saavuttaneet jo puolet asiakastavoitteestamme, joten tällaiselle palvelulle on ollut suuri kysyntä. Suurimmat asiakasryhmät ovat olleet eläkeratkaisuja hakevat asiakkaat, päämäärättömät nuoret, joille ei ole löytynyt koulu, opiskelu tai työpaikkaa, sekä erityishaasteelliset asiakkaat. Hankkeessamme toimii 3 työntekijää. Itseni lisäksi 2 palveluohjaajaa. Mari Rantamäki, jolla on sairaanhoitajan ja hoitotieteilijän koulutus, sekä palveluohjaaja Elina Kivinen, jolla on opettajan, opinto-ohjaajan ja nuorisotyön alan koulutusta. Ottakaa meihin reippaasti yhteyttä. Pyrimme auttamaan teitä mahdollisuuksimme mukaisesti. Kiitos mielenkiinnosta ja toivottavasti tapaamme pian.